Moi! Elikkäs terve kaikille! Mä oon Rente Kawaii Potato. Ja tää on mun kanavan aloitusvideo tai avausvideo. Ja mä ajattelin, mä kerron eka vähän itsestäni. Ja siis mä puhun tarkemmin mun tulevista videoista mun kanavasta. Elikkäs mä oon Ronja oikealta nimeltäni. Ja mä oon 13-vuotias tyttö Helsingistä, 00 syntynyt. Ja mulla on synttärit vuoden lopussa. Kesäloman jälkeen mä menen 8. luokalle. Aika siisti. Ei ollut. Ja kuuntelen K-popia. Mä tykkään biisää aika paljon. Ja K-popista mun lempiyhtiöt on SHINee, EXO ja Bangtan. Joo. Mä toivon näillä tulevilla kerralla, kun mä kuvaan videoita, että on niinku eka kerta, kun mä teen YouTube-kanavan, missä mä niinku kuvaan itteeni. Niin mä toivon, että seuraava kerralla ei ole niin awkwardia. Joo. Niin. Mä en oo siis tottunut puhua tällä kameran edes kauhean paljon. Mutta toivottavasti tää ei niin haittaa. Koska mä yritän tehdä tulevista videoista vähän parempia. Mut joo. Tää siis lähti siitä, että kun mut kysyttiin Jäskissä, että miten mä laitan mun hiukset. Ja mä ajattelin, että en mä tee suoraan siitä jonkun videon, mutta mä en pysty sitä tekemään Jäskin kautta. Silleen kuten normaalisti siis pystyis. Joten mä kuvasin sen tän webikameran kautta. Ja mä kuvaan tälläkin hetkellä. Ja siinä mä vaan muokkasin sen mun Filmmakerilla ja tein siitä semmosen ihan semmosen videon. Siinä mä ajattelin, mihin mä laitan sen. Joten sen takia mä tein tän kanavan. Ja muutenkin mä voin sitten että mä voin sitten tuleville videoille niin laittaa ne tänne. Ja nyt sit niihin tuleviin videoihin. Mä en siis tiedä milloin seuraava video on tulossa. Mutta mä yritän tehdä niistä parempia. Ja no siis enimmäkseen varmaan tää on vlogausvideoita. Mun omia jotain updateja. Ja sitten jos mä tein joskus paremmin näitä tutoriaaleja tai tämmösiä. Tai jos mä kokeilen vaikka eri silmämeikkiä tai tällaista. Tai jotain avautumisvideoita. Ihan sama. Mä yritän tehdä jotain videoita. Ja mä keksin hyvän aiheen, siis mä teen siitä jonkun. Mä en todellakaan tiedä, milloin mä ehdin ja voin tehdä seuraavan videon, mut yritän keksiä jonkun hyvän aiheen. Niin, tää oli siis tosiaan tämmönen pikainen esittelyvideo. Mä oon Rente Kawaii Potato ja tää oli tässä. Bye bye!